Tervehdys arvoisat katsojat. Kauppakassi numero 4 taitaa olla jo tämä nimeltään. Ja tosiaan katsotaan mitä löytyy. Tuossa pikku K-kaupassa oli kyllä hyvin tavaraa. Maksalaatikkoa, perinteistä tietysti, kun mä tykkään noista rysinoista. Ja sitten oli tuota lihamakkaronilaatikkoa ja perunamuusijauhetta. Sitähän nyt aina tarvitsee. Augustin ruisleipä oli vielä hyvällä päiväyksellä. Ei tässä mitään hätää ole. Leipäjuustoa. Siinäkin on toinen neljättä ennen myyntipäivä. Sitten vähän keittoa, lihakeittoa. Jauhelihakeittoa. Kalakeittoa. Kirjolohikeittoa. Joo. Sitten mä otin yhden pötkön C-vitamiinia. Noita oli tuolla kaupassa. Rysilässä muissa oli loppu. Sitten Kivikylän palvarin lihapyöryköitä. Ja vähän tuota ekstraa sitten tämmönen vesimelooni. Sitten kuiva hiivaa. Pannaan se oikein päin, niin näyttää komiammalta. Ja sitten unklebensriisiä. Viipareen sanoo, että se on kallista, mutta elämä on nyt tässä kohti. Sitten on tosi pikku juustoja, niitä on kiva välipalana vedellä. Nythän tuli oikein choppailtua hei. Sitten täällä on pirkka kurkkuviipaleita, Felix Kuutio noita kuripizzaa, sitten vähän lihabullia ja hei, stroganoffia. Lihansyöjä vaatii, ei niitä pelkät eineslihapullat, vaatii einesruokanohvi. Ja sitten kruunaa kaiken, Juhla Suomi-lenkki, Kivikylän näkynyt tekevän tuommoista. Tässä oli hevosen liha. Kaikille Suomi-makkaran ystäville tiedoksi, että hevosen liha Suomi-makkaraa löytyy myöskin K-kaupasta. Se on nimellä Kivikylän Juhla Suomi. Siinä on just hevosen lihaa mukana, eli tosta tehdään vielä makutestit teille. Perkele, tällä mennään. Hei, hinta. Tää kassi maksoi 59,90, mutta siinä oli sitten toi euro 20 kesto kassi.